Että moiksi, täällä taas Iina. Ja mä ajattelin tehdä nyt tämmösen mun hamsterin Sipsun häkin esittelyvideon. Ja mä esittelen siinä se häkin vaan ja sitten mä esittelen itse Sipsun siinä lopussakin. Eli tässä on tämmönen sen nimikyltti, minkä mä oon tehnyt. Siinä lukee Sipsu. Sitten siinä on tommonen Venäjän kääpiöhamsterin kuva, tommonen tarra. Ja sitten tossa on tommonen love-tarra. Sitten tossa on tommonen söpö hamsteri, joka kiipeilee tommosessa narussa, tommonen tarra. Sitten avataan tää. Eli tämmönen, nyt se vähän niinku sitten esikuvalla on. Eli tässä on sen ylätaso. Tossa on sen juomapullo ja tossa on mineraalikivi. Tossa on sitten sen ruokakuppi ja se on tommonen. Ja sit tossa on tommonen sen porkkana, mitä se jyrsii välillä, tai tommonen syötävä porkkana. Sitten tässä on sen puinen juoksupyörä, josta ei kuulu oikein ääntä, joka on ihan likainen, samoin kuin tää taso, pitäisi siivota. Mä siivosin kyllä vähän aika sit, jos se häkin, niin sitä ei tarvitse ihan vielä. Ja sit mä voin vielä tässä videoon joidenkin, mitkä mä muistan tai tiedän, niin kertoo hinnat ja mistä oon saanut mitäkin tavaraa. Eli tää tuli tän häkin mukana. Tää häkki maksoi 55 €. Ei kun 50 € vanhana käytettynä ja sit siinä tuli aika paljon kaikkea kamaa mukana. Sitten toi ruokakuppi maksoi Faunattoresta 4,90 €. Toi porkkana oliko se jotain, se oli 2,50 € tuolta Okalinnusta, mutta noit saa muualtakin vissiin Faunattorestakin. Ja juomapullo tuli mukana, samoin juoksupyörän juomapullo ainakin siis. Ja mineraalikivi on jostain, en tiedä. Eli tässä oli tää taso. Sitten tosta menee tommonen ramppi tonne alas. Sitten tästä näkyy vielä tää putki, mikä menee tuolta pohjasta sitten tänne ulkopuolelle ja niin. Ja sitten tähän tasolle ja Sipsu tykkää käydä siinä tosi paljon. Sitten on putken mä saan mun kaverilta. On tämmönen reikäputki. Sipsu tykkää siitä. Sitten on tämmönen kalkkikivi, kirjainkalkkikivi. Näitä saa Okalinnusta. Oliko se 4,90 €, noin 4,95 € tai 4,50 €, semmonen paketti, missä tulee paljon näitä eri värisiä eri kirjaimilla. Sitten tää juoksupyörä on Faunattoresta. Se oli jotain 15 tai 20 €, mä en muista. Tääkin on tosi hyvä, kun tää on äänetön lähinnä. Mut se on kyllä aika pieni. Sitten on tää silta. Tää tuli tän häkin mukana. Tämmönen pajusilta. Sitten on tämmönen söpö sienimökki. Mä ostin ton just vähän aika sit. Se maksoi 13,50 € oliks vai 12,50 €. En oo ihan varma. Tämmönen söpö sienimökki. Tämmönen leppäkerttu. Sitten täällä on tämmönen mansikkakoppi, mihin yleensä Sipsu hamstraa tai pissaa tai kakkaa tai jotain tyyliä semmoista. Tämän mä sain mun kaverilta. Sitten tuolla on tommonen kookoskoppi, ihan perus kookoskoppi, missä on pehmustetta. Siellä se ei melkein koskaan nuku. Eikä hamstraa eikä mitään. Siellä se ei tee oikein sillä mitään. Se maksoi, oliks 4,95 € tai 4,90 € tai 4,50 € Faunattoresta. Sitten tuolla on tommonen ihan kaupasta ostettu. Se maksoi jotain 4,50 € kans. Tämmönen kiva tämmönen kaarna tai tämmönen. Ja sitten tuolla on pehmustetta sille tuolla alla. Sitten täällä on vielä, tuolla ihan perällä on tämmönen heinäpallo, kai te näette. Tommonen, missä on tommosia reikiä, mutta se ei oikein tee sille mitään. Ja se on ostettu Mustista ja Mirristä jotain 3,90 € oliks se tai jotain. Ja siis tähän häkkiin kuluu tää ylempikin taso ja siihen ramppi. Yleensä silloin on ollut siellä semmonen kiipeilyjuttu ja ruokakuppi ja toi porkkana.
Mut mä ajattelin silloin samalla kun mä siivosin tän kunnolla, niin mä ajattelin, että vähän vaihteluvirkistä. Et otin sen pois ja muutin muutenkin vähän järjestystä. Ja niin. Ai niin, ja sit tossa on se vessan siivouskauha, mut kun sille tällä hetkellä vessaa, vitsin aika niitä raapii tuolla. Niin Sipsulle tällä hetkellä vessaa, joten se ei tarvitse sitä, niin ei tarvitse. Ja tässä on vielä mun rakas itse pikku Sipsu. Se on Venäjän kääpiö, safiiri väriltään, poika, ostettu 28. marraskuuta 2015. Syntymäajasta en oo varma, mutta se oli silloin vissiin. Mä en oo ihan varma kuinka vanha se oli, mä voin sit katsoa vielä. Se on kiltti, se ei koskaan purru. Se on ehkä vähän arka häkissä sillä, jos sitä yrittää ottaa kiinni. Ja se on ihan hereillä. Se saattaa vähän singahdella karkuun, mutta ei se aina. Tämmönen kiltti pikkupoju. Ja sit laitan sen tonne. Ja sit mä kerron vielä, se tykkää eniten nukkuu joko tossa mansikas, tai sit tuolla kaarnan alla. Eniten kaarnan alla ja sienessä. Ja tossa se vielä temmeltää. Ei kyllä kauhean vauhikkaasti. Jam jam. Kiitti kun katsoit. Muista jättää tykkäys ja tilata kanava. Lisää eläin- ja muitakin videoita tulossa sit jossain vaiheessa. Siihen asti moikka!